Tehdään yhdessä rapuhodareita. Inspiksenä tähän on lobster roll. Eli me tehdään kerralla 6 hodaria, koko paketti, ja siihen tulee 6 ruokalusikallista voita, josta ruskistetaan puolet, eli 3. Sekoittain vaan voita keskilämmöllä. Voi rupeaa pikkuhiljaa ruskistuu. Sen tunnistaa myös hajusta, se muuttuu semmoiseksi makeaksi, vähän pähkinäiseksi. Kaadetaan ruskistettu voi kulhoon ja lisätään sekaan 1 teelusikallinen sitruunamehua ja 1 teelusikallinen sitruunan kuorta raastettuna. Seuraavana tähän tulee suunnilleen 1,5 desi majoneesia. Ai niin, ja anna ton seoksen jäähtyä ennen kuin lisäät majoneesin. Seuraavana valutetaan vedet pois meidän ravuista ja pilkotaan niitä vähän pienemmiksi ja lisätään ne tänne sekaan. Jos löytyy pelkkiä katkarapui, niin nekin käy hyvin pelkästään. Seuraavana meillä on meidän hodarit. Ja idea lobster rolleissa on, että leikataan näistä hodareista vähän sivuista pois, jotta saadaan semmonen rapea paistopinta. Okei. Ja nyt tähän pinnalle molemmin puolin levitetään voita. Seuraavana me paistetaan näitä hodareita 2-3 minuuttia medium lämmöllä. Ja ei tarvi lisää paistoöljyä, koska meillä on toi voi tossa pinnalla. Seuraavaksi kootaan hodari, eli jokaisen ruskistetun hodarin väliin rapukastike, leikattua tilliä ja ruohosipulia. Okei, aika testata.